Tällä videolla kerrotaan tärkeitä asioita, mitä vuokrasopimuksessa tulee olla ja mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Yhteystiedot. Vuokrasopimuksessa tulee käydä ilmi sopimuksen osapuolet ja yhteystiedot. Vuokrakohteen yksilöinti. Vuokrasopimuksesta tulee selvitä mahdollisimman tarkasti vuokrauksen kohde ja muut asunnon ulkopuoliset tilat, jos ne kuuluvat vuokrauksen piiriin. Erilaiset vuokrasopimukset. Vuokrasopimus voi olla joko toistaiseksi voimassa oleva määräaikainen tai sekamuotoinen vuokrasopimus. Sopimuksen malli vaikuttaa lähinnä sopimuksen irtisanomiseen. Vuokran määrä. Sopimuksen tärkeimpiä kohtia on vuokran määrä, josta tulee käydä ilmi myös erilliskorvausten määrät, kuten autopaikkamaksut, saunamaksut ja vastaavat. Vesimaksun perusteet tulee käydä sopimuksesta ilmi. Vuokrasopimuksesta tulee selvitä myös vuokranmaksutili, jolle vuokra maksetaan, sekä sovittu maksuerän eräpäivä. Vakuus. Vuokravakuus on vuokranantajan pyytämä vakuus, joka maksetaan yleensä ennen avainten luovuttamista asuntoon. Vuokravakuuden suuruus on yleensä 1-3 kuukauden vuokraa vastaava summa. Vuokrasopimuksessa määritetään milloin ja miten vakuus tulee suorittaa sekä milloin se palautetaan. Muuttopäivä. Vuokrasopimuksessa tulee määrittää muuttopäivä. Asuinhuoneen vuokrausta käsittelevän lain mukaan poismuuttopäivä on viimeistään vuokrasopimuksen päättymisen jälkeinen arkipäivä. Vuokran korotus. Vuokrasopimuksessa on sovittava selvästi vuokrankorotusehto ja milloin vuokraa voi korottaa. Vuokranantajan tulee ilmoittaa vuokrankorotuksesta ennakkoon. Muuta huomioitavaa. Kannattaa selvittää, minkälaisen kotivakuutuksen vuokranantaja vaatii. Tupakoinnista ja lemmikeistä on hyvä sopia erikseen myös vuokrasopimuksessa. Nämä asiat tulisi selvitä myös sopimusehdoissa. Vuokralaiselta odotetaan, että asuntoa hoidetaan asiallisesti ja säännöllisesti. Vuokralainen ei vastaa asunnon normaalista kulumisesta, eikä siitä, jos asunnossa on ollut virhe jo asuntoa vuokrattaessa. Asunnon kunto on hyvä tarkistaa yhdessä vuokranantajan kanssa ennen vuokrausta, ja useimmat vuokranantajat antavatkin vuokrasuhteen alussa vikalistan täytettäväksi. Listaan kannattaa kirjata kaikki asunnon puutteet tai viat, jotta et itse joudu niistä vastuuseen vuokrasuhteesi päättyessä. Lisätietoa asumisesta löydät asumisen käsikirjasta.